everybody! Nyt olisi Wilenius & Hulkki podcast numero 50. Tämähän on väkisinkin juhlanumero. Olen näitä nyt jo muutama vuosi väkerretty silleen säännöllisen epäsäännöllisesti. Alkuun jotain yleistä HST-höpinää ja käsipohje, takalkavää priorisaatiojuttuja ja sun muita. Sitten me vedettiin nyt tällainen kirjaimellisesti tyhjentävä Q&A, eli otettiin pari viimeisen podcastin käsittelemättömät kysymykset. Siellä oli aika paljon treeniaiheita, että epäsuoraa rasitusta ja miten kehonpaino vaikuttaa voimatasoihin, toistokonfiguraatioita ja mindmuscle connectionin sun muuta. Me saatiin ensimmäistä kertaa podcastin historiassa kaikki avoimet kysymykset purettua ja käsiteltyä, ja no, se oli oikein sopiva tähän juhlanumeroon 50. Hei, pitkästä aikaa, Wilenius & Hulkki podcast, ja nyt meillä taitaa olla jopa tällainen semi-juhlanumero edition, special edition 50. Sattuko niin? Joo. Seuraavalla kerralla ollaan uudella 10-luvulla. Niin, mutta ei meillä ole mitään spesiaalia tätä varten. No ei. Se on riittävän spesiaalia, että tämä tapahtuu. Niin, ylipäätään. Että tämä ylipäätään tapahtuu. Kyllä. Siis itse asiassa piti, kyllähän mä oon yrittänyt saada sua tekemään näitä jo melkein kuukauden ajan, mutta sä oot asunut jossain teltassa. Joo, mulla meni kämppä vähän vaihtoon tuossa noin, niin sitten oli vähän kesti saada Elisan yhteydet tänne uuteen. No joo, mutta nyt vihdoin viimein. Uuteen kotiin, joo. Kun sen ei ollut pelkästään liittymän avaamisesta kyse, vaan joutuvat ne jotain kytkentöjä tekemään siellä, niin en sen tarkemmin ymmärrä niistä mitään. Mutta... Niin, koska sulla oli ihan niinku uusi kämppä. Joo, niin sitä ei sanonut heti vaan varattu. Olisi pitänyt aikaisemmin varmaan varata se, mutta no, nyt ollaan yhteyksien päässä. Miten muuten, ootko sä ollut niin fiksu, että sä oot asentanut ilmalämpöpumpun sinne? En. Onko se? Menee ensi kesään. Sä olisit voinut sen niin kuin etukäteen, tai siinä niin kuin rakennusvaiheessa jotenkin. No niin kuin... tavallaan sen olisi voinut, mutta se ehkä tulee vähän kustannustehokkaammaksi, kun sen ottaa nyt erikseen tuosta. Onko näin? Siis luulisin, että niin kuin rakennusvaiheessa olisi kaiken tuollaisen ylimääräisen duunaaminen kuitenkin pikkasen... Niin kuin... Kenen kannalta? Niin, no, mutta siis... siis urakoitsijahan voi pyytää sitä, mitä haluaa. Niin, mutta jos silti voisit sillä... Niin on okei, jos sillä on yksin oikeus siihen. On, niin tänne katso silloin, kun on rakennustyömaa, niin kukaan ei voi tulla huseeraamaan. Eli sen sijaan, että kun se on mitä ne nykyisin mainostaa, että joka ikisellä verkkokaupalla niin on ollut nyt, että ilmalämpöpumpun asennus 595 euroa, niin se olisi ollut 1595 niin, euroa tässä. Se ei tuohon samaan kyytiin olisi sillä mennyt, ja sitten kun siinä on tosiaan niitä vastuukysymyksiä, että kun on rakennustyömaa, niin sinne ei oikein voi jostain asennusfirmasta mennä kaverit porailemaan seinään. Joo, eli nyt niin kuin, jos joku arvon kuuntelija närkästyneenä ihmettelee, miksi Börjällä vähän kaikuu. Niitä kaikuu pahasti, joo. Joo, koska sulla on ihan tyhjä kämppä, ei siellä ole mitään huonekalua. Ei joo, siis no, jotain huonekalua, mutta siis kun ei ole mitään semmoista, mikä niin kuin... Niin sulla on pelkkiä kovia pintoja. Niin, kovia pintoja, niitä äänialut sinkoilee tältä nyt. Joo. Mutta se koittakaa kestää. Joo. Joku... Vai pitäisikö mä laittaa... Mennä niin kuin peiton alla. Niin sun pitäisi tehdä se silleen, niin kuin, että sä rakentaisit sellaisen joku hirveän rantapyyhen, minkä alla sä menet sen läppärin kanssa. Puhumaan ei varmasti hikivaluuttaisesti. Pitää ehkä yrittää viritellä tähän jotain. Mutta siis tämä on tämä helvetin Suomen silleen, varsinkin kun nyt on niin kuin poikkeuksellisen kuuma kesä taas ollut, että kuinka monta päivää tuossa meni putkeen pääkaupunkiseudullakin, että oli hellerajat rikki ja sitten just se, että yöllä ei laskenut alle 20 melkein. Se on joo, se on. Niin se, että eihän se, ei se nyt sinänsä mikään, jos sä vertaat lämpimämpiin maihin, niin sehän perustiedätkö, mutta kun näitä fucking rakennuksia, taloja ei ole niin kuin suunniteltu tähän näin. Kenelläkään ei ole ilmastointia, varsinaista niin kuin viilennystä ja tolleen. Kaikki aina myyty loppuun, ne on siirreltävät laitteet ja sitten niissäkin on, mäkin olen joutunut taas sitä puolilaitonta, että mä, kun ei mulla ole kuin yhdet ikkunat, siis niin kuin ei mulla ole, en mä saa mitään läpivetoa, niin ikkunat on etelään päin ja sitten niistä mä saan just korvaus ilman, niin sitten mä oon pidennetyllä
ilmastointiputkella ja pienellä omalla MacGyveroinnilla, niin mä oon niin kiinnittänyt sen öisin sen ilmastointilaitteen niin tuohon vessan siihen poistoilmahormiin sinne kattoon. Ai niin, se on sinne nykyään. Joo, että se puskee, kato sinne ylös. Ja sä et enää tuuttaa niitä onneksi sinne rappukäytävään. Joo, sitä mä en ole enää joutunut hetkeen tekemään. Se oli mun eka niin kuin ratkaisu joskus aikanaan, mutta se oli aika... Ja silloinhan mä jouduin nukkumaan sille niin kuin ovi auki. Ja se, mulla oli niin kuin pienenä sellaisena niin kuin turva toimenpiteenä. Mulla oli se GB-gymin se pilottitakki, se keitsitakki oli siinä. Niin laitatko se henkari ove ulkopuolella siihen? Joo, just siihen silleen, että joku sattuisi niin kuin vähän kulkemaan väärää aikaa siitä, niin sitten se ei ehkä niin katsoisi sitä pidemmälle. Kyllä, joo, ei tänne ole. ei mulla ketään, kun mä oon ylimmässä kerroksessa, niin ei täällä oikeasti ketään ikinä käy. Joo, niin. Se on kyllä mutta totta. Ja kun eihän tolleen periaatteessa saisi tiedä, että se tehdä, että no, ihan pusket, niin kuin, mutta mä puolustaudun tässä kohtaa nyt sillä, että mulla on poikkeusasema, koska mä oon ylimmässä kerroksessa. Eikä, että kun mun yläpuolella ei ole siinä samassa niin kuin poistoilmalinjassa, niin ei ole muita niin kämppiä, niin mä en silloin, niin kuin multahan se menee vaan ylöspäin, eli se menee suoraan, tiedätkö, niin kuin... Niin, kun sä siitä hormesta mennessä nyt laitat se. Niin, niin. Niin, joo, eikö mä tarkoitin sitä rappukäytävää. Niin, no se ei, joo. Se on vähän, kyllä, joo, ei nyt mitenkään, mutta se oli mun ainoa keino selviytyä aikanaan niin kuin hengissä tää kämpässä. Täällä oli 35 totta. Astetta niin kuin yölläkin, mutta se sehän olisi kaikkea niin kuin, miten sen sanoisi, siis silleen, että kun sä pusket kuumaa poistoilmaa sinne niin kuin hormiin ylöspäin, joo. Niin jos sä oot sanotaan missä tahansa alemmiskerroksissa, ja sun yläpuolella asuu jengiä, jotka on siinä samassa poistoilmahormin niin linjassa, niin silloinhan se tarkoittaa, että sä pusket sen kuumailman sinne hormiin, jolloin niiden sun yläpuolella olevia, niin ei se niiden kämppää mene sisään, koska se liikkuu vaan ylöspäin se kuumailma, mutta se tarkoittaa, että niiden kämpästä ei lähde se ilma, mikä on viileämpää. Niin se ei lähde kato ylös enää sinne, kun siellä on entuudestaan kuumempaa ilmaa, mitä tulee mun. Kyllä. Mutta koska mä oon ylimmässä kämpässä, niin mun ei tarvi murehtia tollasia, että mä olen tälleen perustellut itselleni tämän näin. Se on ihan oikein. Joo, ei se mutta siis... Se olisi mukavuutta. Mutta onhan noin, että kyllä helvetti pitäisi saada, niin kuin sanotaan Helsingissäkin, niin näiden niin kuin kantakaupungin niin kuin rakennusten julkisivua jo vähän modata sille, että sä saisit asentaa sen niin kuin ilmalämpöpumpun ulko niin kuin yksikön tai en usko, sitten se on, en usko että se on niinku siitäkin se kyllähän taloyhtiö voisi sen sit sallia. Ei vaan kun tossa on edelleen jo taloyhtiö voisi kaiket jotain muuta päättää, mutta kun se on tähän asti ihan automaattisesti ollut se, että kun on se joku lakipykälä. Joo. Että niinku et ei saa sitä julkisivua ilman jotain erillislupaa niinku muuttaa. Ja nyt ne teki itse asiassa keväällä sen lakimuutoksen, että jos sulla on kerrostalo, missä sulla on oma parveke. Joo. Niin sinne parvekkeelle sä saat nykyisin ilman niin kuin mitään taloyhtiön lupaa niin asentaa sen ilmalämpöpumpun ulkoyksikön. Mutta se ei auta ketään, kenellä ei ole parveketta. Parveketta näin just. Joo. Niin se mitä mä oon tsekkaillut, että niitähän on itse asiassa toi... Mikä se oli se sun vanha treenikaveri GB-gymillä? Se Savolaisen... Timo. Niin, Timppa. Joo. Niin kato, se pisti mulle joskus viestiä, kun jonain aiempana vuonna päiviteltiin näitä fakihelteitä. Joo. Niin se linkkasi silloin, että silloin oli jo olemassa sellaisia ilmalämpöpumppuja, missä se tavallaan se ulkoyksikön virka hoidetaan siinä läpilyönnin sisällä. Tiedätkö, tavallaan siellä niin kuin seinän sisällä. Joo. Että se ainoa ulko-osuus on vastaavanlainen kuin, että jos sulla olisi vaan venttiili. Okei. Okay. Niin sellaisiahan saisi. Ja mun mielestä nyt mä katsoin, niin niitä on useammallakin niin kuin verkkokaupalla on jollain kärkkäisellä ja tällaisia, niin ne niin kuin selkeästi sanoo siellä, että huomaa, että tämä ei vaadi mitään niin kuin kylmälaitelupia tai jotain tällaisia. Niin, mielenkiintoista. Joo, että se että nyt ainoastaan niin kuin tässä meidän fakin 8-kerroksisessa talossa on se ongelma, että sitten se pitäisi, tiedätkö, niin kuin jotkut kauheat nosturit tai mitkä noin niin kuin ne rakennustelineet hommata, että niitä pystyisi asentaa tänne, että sehän pitäisi silloin tehdä koko taloyhtiön kerrallaan, niin, että se olisi mitenkään mahdollista, mutta se olisi kuitenkin niin kuin mun käsittääkseni jo lakienkin puolesta. Vittu, me ollaan puhuttu tästä saatanan. Niin ollaan. Lopetetaan taivastelut. Täällä on vähän lämmin, mutta hyvä niin.
Mä tykkään. Ja nyt tämä onneksi vetää. Niin. Kyllä mäkin olen joutunut tuo voimalaitoksella niin kuin pari kertaa vastoin tapoja, niin ottaa sen, vaikka mulla on tekninen pitkähihanen, niin se on ollut liian kuuma, että mä oon joutunut niin kuin tanktopissa vetämään muutamaa. Se on ehkä ihan sallittuun. No se on hyvin epämiellyttävää, mutta niin, se on no yllättävän se, lämmin silleen, niin kuin sisällä. Se, jotenkin... se on todella kuuma paikka se voimalaitos kyllä, että se on, siinä on se muovikatto niin isosti. Se... Joo, niin se niin kuin lämmittää, että se, onhan siellä niin kuin happea, kun se on niin kuin korkea halli, mutta se on niin kuin lämmin. Lämmin se on. Voi niin kuin kuumaksi melkein sanoa. Joo, ei se, mä itse asiassa siitä johtuen, niin mä vedin sen välidietin tuossa aiemmin. Sitten mä en enää sitä jaksanut niin kuin hirveän pitkälle jatkaa, niin nyt osittain näiden niin kuin helteidenkin takia niin mä päädyin tällaiseen erikoiseen lähes ylläpitokaloreille sopivaan ratkaisuun, kun että ei vaan tulisi niin kuin kuuma, kun rupeaa vetää plussalle, vaan mä oon yrittänyt vetää aika silleen niin kuin hyvin maltillisella, niin kuin, että vähän ylläpidon yläpuolella, niin mulla on ollut käsi, pohje, takaolkapää priorisaatio. Okei. Joo, siis tietysti mä mietin, että mitkä olisi niin silleen, että ottaa jotain ihan helvetin pieniä lihaksia, mitkä ei niin kuin vaadi sen systeemisesti niin paljon mitään niin kuin palautumista tai kaloreita tai tolleen, että mä pystyn niin kuin mukavasti vetämään. Ja 3 treeniä viikossa, että mä teen joka kerta kädet, pohkeet, takaolkapäät ja yhden kerran viikossa siihen tulee päälle sitten jaloille se ylläpito. Ja niin kuin sitten joku rinnan ylläpito tulee siitä, että mulla on siellä yhtenä ojentajaliikkeenä on dippiä ja yhtenä ojentajaliikkeenä on kapea penkki, niin ei siinä sen enempää tarvitse. Selällä sama homma, että kun mulla on niin kuin ekassa treenissä, mulla on tokana hauisliikkeenä, niin on toi niin kuin vastauten leuat. Niin se on niin kuin enemmän kuin mitä mä tarviin niin selän ylläpitoon. Joo, et se, mutta se on ollut aika hauska. Siis tiedätkö, voiko enemmän hilavitkutus nippelisuuntaan mennä? Niin, mutta tuommoinen on kiva kesäpumppailuohjelma. Siis se on joo. Silleen just se, ja se on mahdollistanut sen, että mä oon aika lailla sama, että ehkä just joku kilon verran antanut niin kuin painon nousta sen ohjelman ensimmäisen, mitä 5 viikon aikana. Et se, missä sulla paino on nyt? Mistä se lähti, kun sä aloitit? Hetkinen, tässä mulla on itse asiassa Excel just sattumoisin auki. Eli mä vedin sen dietin, sen välidietin silleen, että mulla just kävi yhtenä päivänä alle satkussa paino. Ja sen jälkeen sitten, totta kai siitä kun täyttyä, se nyt oli sellainen alinpaino. Mä sanoisin, että se oli niin kuin 100 ja 101 välillä se, niin kuin se tavallaan stabiili niin kuin plussa kautta ylläpitopaino. Ja sen jälkeen se on nyt ollut niin kuin 101 ja 102 välissä. Ei ehkä edes 102 puolella, vaan silleen 101 ja 102 puolella. Mistä sä lähdit oikein? Mitä sä tarkoitat? No tietysti painolukemaa. Ei, niin mä selitin sen jo. Eli mä lähdin sieltä 100 ja 101 välistä. En mä ottanut siihen paljon paskaakaan. Sitten kun sä mietit, sanotaan, että mulla on 5 viikon aikana tullut 0,5 kiloa ehkä niin kuin oikeasti painoa tai kilo. Niin näillä fucking, mitä mulla on 20, mä enää muista kuinka monta treenivuotta mulla on, siis melkein 25. Joo. Niin, ja puhutaan, että mä käytännössä niin kuin yritän priorisoida käsiä, takaolkapäitä, pohkeita. Joo. Niin vaikka mä kaikkia noita saisin jotenkin mystisesti, tiedätkö, odottamattomasti niin kuin kasvatettua. Tämä meni nyt HST-höpinöiksi ilman tunnari. Niin meni, se on koko ajan pyörinyt siellä se Benny Hillin musiikki. Sitten ihan tämä harrasti vaan. Joo, ei sitä unohdeta sieltä, mutta mut sekin oli mielenkiintoinen havainto silleen, että nyt kun on pystynyt katsomaan, niin mä veikkaan, että mulla on niin kuin jonkin verran viimeisen 2,5 vuoden aikana niin kuin MRV laskenutkin jopa, koska en mä päässyt treenaamaan salille niin kuin kiireesti johtuen, kun sen pari kertaa viikossa, 3 kertaa parhaimmillaan koko viimeisen 2,5 vuoden ajan, niin mulla oli, mä laskin, että mulla olisi 16 sarjaa työtä hauiksille viikossa, niin oli se, mistä mä lähdin liikenteeseen. Niin mä huomasin jo 2 viikon jälkeen, että ei helvetti palaudu ihan täysin. Okei, kato. Siis silleen, ja tiedätkö, mä laskin sen vielä silleen, että jos mulla esimerkiksi eka treeni, niin siinä on 3 sarjaa skottihauista. Joo. Se on se eka hauisliike. Sen jälkeen tulee 3 sarjaa leukoi vastaotteella. Niin mä lasken ne kaikki 3 leuanvetosarjaa niin suoraan niin kuin hauissarjoiksi. Kyllä, joo. Ja tolleen, kun mä oon laskenut kaiken, mitä mä teen,
niin tota, se on 16 sarjaa työtä, mitä mä hauikselle. Se oli niin kuin liikaa, että mä joudun ekan kahden viikon jälkeen, kun mulla oli sitten kolmannessa treenissä, niin mulla alkoi, että se niin kuin siellä hauiksen... Kipuilee sitten. Joo, ja mä joudun niin kuin jättää yhden treenin väliin, ja sitten se vähän parani siitä, että olleen. Ja näkyi myös niin kuin suorituskyvyssä, että tuntui jopa takkuselta silleen, että ei enää saanut niin kuin lisättyä toistoja tollaista. Että aika jännä, että kyllä se on voinut, että mieti, mä etin 16 sarjaa hauista niin kuin puolessa tunnissa, jos saa EDT niin, spesialisaatioissa joskus aikanaan, mut se, kaksi kertaa viikossa. Ja... Joo, mutta kyllä se vaan vaikuttaa, että varmasti tuo ikä on, on yksi tekijä, se on ainakin itse huomannut, että se vaikuttaa, joo, joo. Vaikuttaa ihan reilusti siihen, niin että ei, ei niin kuin puhettakaan enää, että tekisi niin kuin edes lähellä niitä volyymeja, mitä joskus on tehnyt, mikä on niin kuin normaali ollut itselleen. Joo, se, se on jännä. Hyvä, niin. Toki, no niin, ja tavallaan kyllä mä veikkaan, että siinä on myös se, että koska mä oon lähtenyt tekemään sitten sitä priorisaatiota silleen, että mä oon vaan valikoinut itselleni mahdollisimman hyvän stimulus to fatigue ration liikkeet. Joo. Silleen, että mitkä liikkeet mulla osuu hyvin, just niin kuin hauikseen ojentajan takalkapäin tolleen, ja mistä mä koen, että mä saan niin kuin mahdollisimman hyvän disruption, sen takia kyllä, siellä on just niin kuin jotain vastauteleukoja ja kapeita penkkiä, mutta ne on yleensä tokana liikkeenä, mä teen siihen alle jonkun eristävämmän ja tolleen, niin, niin sitten se, se, niin kuin se varsinainen tavallaan, että siinä ei ole mitään ihmekikkailua, mä en oikeastaan erikoistekniikoita tai mitään käytä pois lukien joillekin niin kuin forkuille, joo. Niin, niin tota, se on ihan vaan sitä, että mä teen niin hyvällä mekaanisella suoritustekniikalla, kun mä pystyn itselleni mekaanisesti sopivia liikkeitä ja sitten jos mä silleen pystyn, että joka toisto mä yritän muistaa, että nyt niin kuin omistat tää toisto. Että et laadulla vedät joka fucking toisto. Ja mä muistutan ennen joka sarjaa itseäni siitä. Niin jos mä tolleen saan edes yhden toiston per viikko lisää siellä, niin se on niin kuin mun mielestä silloin se on niin kuin aitoa progressiota. Onhan se tolla tavalla, joo. Et toki se... siinä pikkasen tulee sitä hermostollista, mutta se on aika minimaalista näillä. Se kokonaisefekti efekti voi olla vielä huomattavasti isompi tuossa kuin mitä tavallaan niin kuin ajatteleekaan, jos aidosti pystyy joka toistoon niin kuin keskittyä tuolla lailla. Joo, joo. Ei, ja se on ollut silleen ihan hauska, niin kuin, että toki sitten samaan aikaan, että kun on katsonut, että kyllä tulee niin paljon yksinivelliikkeitä, pieniä liikkeitä, että esimerkiksi takaolkapäillekin, niin mä dumppasin ihan kokonaan noin niin kuin käsipaino takaviparit normiliikkeen, kun se vaan painottaa sitä huippusupistusta. Kyllä, just näin. Ja mä siirryin niiden sijaan tekemään niitä, tiedätkö, kylkimakuulla. Joo. Yhdellä kädellä se, mikä kuormittaa sen venytyspisteen. Katsotaan. Niin siinä on niin kuin ihan helvetisti, siis siitä tuli niin kuin domsit välittömästi takadeltseihin. Olistavaa. Mutta silti puhutaan aika tollasista, tiedätkö, niin kuin pienistä liikkeistä. Joo. Niin kyllä se silleen, kun vertaa noihin, kun mä vedin sen pari vuotta, että mä vuorottelin niin kuin jalkapriorisaatioita yläkroppapriorisaatioiden välillä, niin kyllä se silti mun mielestä on paljon niin kuin tehokkaampaa niin kuin treeniajan käyttöä se, että on vaikka koko yläkroppa priorisoitu, koska sä saat sitten niin kuin jo epäsuoran rasituksen kautta, niin sä saat kaikista raskaista niin, silloin, soutuvetoliikkeistä hauikset ja sitten niin kuin punnerusliikkeistä ojentaa, että niille ei kannata... Tai niille ei tarvitse tehdä yläkroppapriorisaatiossa niin kuin erikseen kauhean paljon lisää, mutta sä saat silloin niin kuin samaan hintaan niin sen koko yläkropan MEVn yläpuolelle periaatteessa. Mutta tuommoista on kiva oikeasti välillä puuhastella. Joo, se on, se on ihan on niin kuin kesätreeni. Se on niin, aika harvoin saa tuon tyyppistä priorisaatio-ohjelmaa tehnyt. No, mä tiedän, mä muistelin silleen, että periaatteessa on silloin valtaosa niistä classic bodybuilding niin kuin kisavuosista, niin se off-season treeni oli sitä, että selkä oli joku kaksi sarjaa leukoi viikossa. En mä nyt takareisillekaan hirveästi tehnyt, mutta sitten se oli niin kuin, että mä priorisoin ihan helvetisti niin kuin koko sen off-seasonin niin etureisiä, olkapäitä ja käsiä. Niin, no siinä on pikkasen eri asia vähän, kuin niin, takaolkapää. Niin. No joo. Pohkeet olisin... ja... Hauis. Joo. Mutta kesätreeni. Mitä sun kesätreeni? Ei oikein mitään ihmeellistä. Mä niinku oon käynyt kysillä ihan kohtuun aktiivisesti. Nyt ollaan aika paljon Juuson kanssa käyty Poverilla reenailla. Se on ollut... Niin Poverfitillä. Joo, se on ollut hauskaa. Se on ollut kiva käydä. Mä oon nähnyt Jarkkoakin usein siellä. Ja
Sitten mä oon nykyään vain ihan fiilispohjalta mennyt. Käytännössä pelkkiä pitkiä sarjoja tehnyt vaan. No se on... Semmosta 15-20 toistoa. Ja se itse sopii sun lihassolujakaumalle aika hyvin. Sopii joo, ja sitten ei tule niinku paikat kipeäksi. No just samalla niin. Että sä, et kuitenkin olkapääkin, kun ei se sitten, se menee niinku huonommaksi pikkuhiljaa, välillä vähän nopeammin, välillä hitaammin, mutta niin. Asteittain huonommaksi, niin sit ei niinku järkeä edes lähteä yrittää isolla painolla. Sitten on ihan muuta hauska sillä, että nyt on saanut painoa tiputettua alas vähän kanssa. Otin semmoisen niin kuin, vähän niin kuin vahinkodietin. Tai ei mikään vahinkodietti ihan tarkoituksella, vaan aloin syömään vähän vähemmän. Mutta en mä niin kuin monitoroinut mitään. Niin. Nyt kävin itse asiassa eilen vaalla. Mä kävin silloin, kun mä aloitin toinen, niin nyt kävin heti seuraavan heti perään eilen, siis 4 viikkoa välissä. Niin. Kyllä se on kuitenkin 7 kiloa tullut alaspaino siinä. 4 viikossa? Joo. Okei, aika hyvä, koska en mä niinku, vaikka mä yritin dietata siinä, mulla oli se, mikä se mun 1, 2, 3, 4, 5, 6, mulla oli melkein 8 viikkoa niin se mun välidietti, niin se oli niinku 5, ehkä 6 kiloa, jos niinku korkeimmasta laskee pienimpään painoa. Ja mä ihan aktiivisesti varmaan yritin dietata. Joo, mutta niin, siis niin, kyllähän mäkin totta kai syönyt aika paljon vähemmän tuossa noin nyt taas, niin kyllä se niinku, jotenkin tuntuu, että kroppa toimii nyt, että se meni hirveän paljon vähemmän, en ole syönyt, mutta jotenkin jotenkin se on moni asia muuttunut tuossa kropassa niin kuin parempaa suuntaa. Okei, okay, joo. Mä niin kuin, varmaan osataan se, että mä nukun nykyään no, huomattavasti paremmin hirveä, kuin aikaisemmin. Joo. No, mulla on sellainen hyvin säännöllinen rytmi, mikä on silleen kiva. Että mä herään niin kuin luonteesta aika aikaisin aamulla, mikä ei mulle ollut vuosiin niin kuin tyypillistä. Ja sitten mulla alkaa niin kuin väsyttää illalla, mikä sekään ei ollut tyypillistä. Jotenkin tuntuu, että semmoinen kokonaisvaltainen vointi on niin kuin parantunut paljon. Ja sitten jonkun verran niin kuin vaan tiputellut ruokamääriä tuossa pois, mutta siihen nähden mun mielestä paino on laskenut aika paljonkin. No on se 7-4 viikossa, joo, niin on se ihan suhtu. Yllätyy itsekin. Toki olisi tehnyt kaikennäköistä muutakin vaan liikuntaa aika paljon. Et, niin kuin yrittänyt kuormittaa vähän niin kuin, aerobista järjestelmää myöskin, että Joo. Se oli ihan hauskaa, niin se on tosi monipuolisesti päässyt jumppaan. Alkaa näyttää niin kuin vihdoinkin niin kuin normaali ihmiseltä. Mitä sä painat tällä hetkellä? 95. 95 sä oot 178 vai 9 pitkä? Siihen väliin justiin. Sehän on ihan perusti, että sä Matti Meikäläinen niin kuin sun rasvaprosentilla varmastikin. Niin. Mutta siis silleen, että se oli kuitenkin tosi, mulla oli niinku hankala silloin muistaa, että yhdessä vaiheessa se alle 100 jotenkin päästä, niin nyt se on niinku mennyt. Et varmasti mä uskon, että osaltaan vaikuttaa toi, että jollain tavalla se, niin kuin mä sanoin, se on varmaan monitekijän summa, miksi se fyysisesti voi paremmin. Ja sitten on kaikki, niinku, ei semmoista yhtään turvotusta missään. Joo. Et se semmoinen ihme nestehöttö ja pöhö lähtenyt kanssa pois tuossa noin. Mutta se on... Veikkaat jo pelkästään sen nukkumisen säännöllisyys. Mä uskon, että silloin on iso merkitys tuohon ollut kaiken kaikkiaan, mutta et ollut jotenkin tosi tyytyväinen nyt. Tyytyväinen tuohon, ja kun eihän mulla silleen, kun tuossa punttireeni kuitenkin on niin kuin, mä vaan tykkään käydä salilla aina silloin tällöin, ja se on niin kuin, siitä nauttii eri lailla nyt, kun pääsee vaan niin kuin tekemään, että suht tasaisesti yrittänyt tehdä kroppaa niin kuin läpi. Siis... Että mä oon niinku kaksijakosta nyt, se on ollut silleen niinku hyvä ehkä tähän rytmiin. Miten monta kertaa se viikossa keskimäärin? No se vähän riippuu, sanotaan 3-4. Silloin se on aika hyvä se kaksijako. Joo, se passaa, että joko 1,5-2 kertaa koko kroppa tulee käytyä tuossa noin läpi. Sitten se oli ihan, mä oon jotenkin se ollut hauska. Sitten mä oon vielä jakanut se niinku silleen, että mä teen siinä, teen tavallaan niinku raajat ja torson. Niin sä teet niinku jalka, käsi ja sitten niinku... Joo, jalat ja kädet ja sitten tulee niinku olkapää, rinta, selkä siihen. Joo. Siihen noin toisena päivänä. Se oli ihan mielenkiintoinen. Joo. Ei, se on yksi noista perinteisistä kaksijakoisista. Toki se on pikkasen niinku, se on torsopainotteinen, mutta ei siinä mitään vikaa sinänsä. Ei, se on. Ja kun niinku, nyt on taas jalkareinitkin silleen, että mä oon niinku tehnyt aika paljon semmoista. Joku voisi pitää vähän ehkä pelleilynä semmoista pumppailu menee, että en mä niinku tiukkoja sarjoja jaloille ottanut. Et
Ah, nyt sä oot vihdoin viimein siihen. Muistatko, mitä sanoit mulle joskus? Joo. 2008 vai mitä oli silloin. Että kyllä mä nyt vielä kun niinku kilpailen, niin treenaan kovaa jalkoa. Mutta sitten kun mä enää kisaan, niin en vittu kyllä enää rupea. Tää on niin karseelta ja kovien jalkatreenien vetäminen. Se on niin kuin silleen, että ehkä etureisille tehnyt tyyliin vaan reiden ojennusta, ei mitään muuta. Mutta sitten jotenkin niitä pakaroita ja takareisiin hinkannut ehkä vähän enemmän. Et kyllä mä niinku sinne on silleen vetoliikkeitä tehnyt ja noin poispäin. Kun on niinku kiva niitä, kun ne on aina ollut vähän semmoinen huonompi lihasryhmä, niin nyt on silleen hauska niitä. Joo. Hauska niinku jumpata. Mutta onhan mulla ollut toisaalta se paino tuossa niinku alaosassa jo. Se on vähän niin kuin sellainen tahtomattaan tullut, tai tullut sen takia, kun niitä on kiva rääkätä, kun huomaan, että ne on tuossa muutaman vuosi sitten alkoi ottaa reiniä vastaan kerrallaan. Joo, joo. Niin sitten se on ollut kiva jumpata, mutta ei ole paljon kyykkytangoilla näkynyt kyllä. Pitäisikö meidän, meillä olisi sen verran kysymyksiä, että me voitaisiin... Pitäisi nyt ihan ensin tähän niin kuin ohjelmien väliin, niin laittaisiin pieni mainospala. Ai niin, saatana, totta, joo. Joo, eli kaupallista löpinä tiedotetta, eli nyt jälleen kerran syksyllä niin pärähtää Muscle Challenge Pro. Syksy 2021 versio, eli ihan siis taattua mitä pihvin kasvatusmeininkiä, mitä ollaan tässä tarjoltu moneen otteeseen. Eli 12 viikkoa, startti on 6.9. Joo, eli tässä ehtii vielä hetken niin kuin valmistautua henkisesti 12 viikon lihatalkoita varten. Mutta sitten se lähtee pyörimään siellä ja mitään sellaista niin kuin hienoa lisänimeä me ei näille syksyvalmennuksille ole perinteisesti tässä annettu. Vaikka niin kuin ehkä tässä teemana meillä on silleen, että mikä tämä oli, treenaa kovaa ja fiksusti. Kyllä. Että en mä tiedä, pystyykö sitä sen ihmeemmin silleen, että meillä on siellä neljä... Ei meidän tarvitsee niin kuin niin. Siis se on se, että miten pystytään tekemään nousujohteista bodausharjoittelua, missä on niin kuin selkeä punainen lanka, mutta samaan aikaan ei niin kuin mennä sellaiselle liian insinöörilinjalle, että sieltä jää myös niin kuin failureen treenaamiset tai erikoistekniikat pois, koska ne on taas niitä hauskoja osuuksia siinä koko touhun. Se on se, niin kuin se touhun suola. Et me yritetään yhdistää näistä, niin kuin, että molemmat toteutuu. Ja sitten niin kuin se perusohjelmamalli on, että siellä olisi 4 treeniä viikossa, mutta sen voi halutessaan jakaa myös 5 päivälle ihan no problem. Ja niin kuin meillä aina, niin näissä 12 viikon valmennus, niin mitä helvettiä meillä kaikkea siinä on? Meillä on totta kai niin kuin treeniohjelmat, mitkä meillä tässä kyseisessä, niin se on kolmen blokin aikana, silleen, että sieltä sitä päivitellään siellä aina niin kuin 4 viikon välein. Sitten ruokavaliot, mä en muista, onko meillä 20 vai 18 eri niin kuin versioita, medium ja high carbit on niin kuin lihaskasvua varten ja eri kalorimäärillä. Sitten tietysti videot, viikko-ohjeet, kaikki. Meillä on keskustelufoorumi. Meillä taitaa olla yli 120 liikkeen. Niin kuin, siellä on laaja pankki. Joo, videoliikepankki ja me laajennetaan sitä pikkuhiljaa niin kuin joka valmennuksen myötä. Kyllä. Sitten on tietysti meidän viikkopodcastit. Muscle Challenge Pro viikkopodcastit, että silloin kun meillä pyörii valmennukset, niin silloin me keskitytään enemmän niiden tekemiseen, jolloin on hiljaisempaa näiden VH-podcastien kanssa valitettavasti, mutta näin se vähän menee. Ja oliko se jotain muuta? En mä muista. Ei oikeastaan, sen verran vielä tietysti voi sanoa, että se on taas erilainen se kokonaisuus, että siihen ollaan niin kuin pyritty, että se on niin kuin joka kerta kun ollaan lähdetty tekemään, on sitten ollut kyse diettivalmennuksesta tai lihaksen kasvatusvalmennuksesta, niin samaa shittiä ei tule, mitä aikaisemmin. Et siellä on taas uudesta kulmasta lähestetty asiaa ja uusia elementtejä otettu mukaan sinne. Niin. Yes, eli 6.9. starttaa 12 viikkoa, helvetin kattava kokonaisuus, hinta 119 €, menkää osoitteeseen www.muscleacademy.fi, itse asiassa tuosta löytyy linkki varmasti tästä jonkun boksin, mikä fucking boksi onkaan alta. Ja oliko kaupalliset öpinät siinä? Ne oli siinä, pikkuhiljaa nämäkin alkaa paremmin ja paremmin sujuu, alkoi olla vähän otetta. Mitäs meillä on nyt vierähtänyt tässä, sellainen puolisen tuntia jauhettu ihan... Kyllä. Ympäripyöreitä. Mutta sitten
meillä, mun mielestä podcast 48 oli kysymyksiä podcast 49, eli jos me niinku hyvin tehokkaita ollaan, niin saatettaisiin saada jopa kaikki käsiteltyä, mutta mä en usko, että me silti ollaan niin tehokkaita. Älä nyt. Mut me käsitellään mitä ehditään. Uskoa. Käsitellään mitä ehditään. Yes. Podcast 48 vanhemmuusjärjestyksessä muistaakseni, niin Lateksi Pahvi kysynyt, tarkoittaako epäsuoraa rasitusta esimerkiksi se, että on vaikka käsipäivä jossain vaiheessa viikkoa, jolloin tehdään haukset ja ojentajat. Sitten jos myöhemmin viikolla on selkäpäivä, jossa tulee leuetoja, alatalia, kulmasoutuu, niin hauissa tuosta sitä epäsuoraa rasitusta. Jep, juurikin näin. Eli kyllä. Moninivelliikkeissä, mikä on just niin kuin, että sulla on selälle on niin kuin soudut, vedot, kaikki missä myös niin kuin kyynärpää koukistetaan. Niin siellä tulee, silloin vaikka se olisi nimellisesti selkäliike, niin siellä hyvin voimakkaasti, varsinkin ylhäältä vedoissa, niin kuin leuvedoissa ja ylätaljoissa tollaisissa, souduissa ehkä pikkasen, niin kuin edestä tulevissa, alhaalta tulevissa souduissa pikkasen vähemmän, mutta myös niissä niin hauis työskentelee, takaolkapäät työskentelee. Ja sama juttu sitten, niin kuin, että jos sä teet rintapunnerruksia, niin ei se ole pelkkä rinta, mikä siellä, vaan siinä tulee myös etuolkapäille, ojentajille vahvasti duunia. Ja monesti näin päin niin kuin nimenomaan, että nuo pienet lihasryhmät, kun ne saa sitä epäsuoraa rasitusta, niin monesti se epäsuora rasitus on niin kuin siihen varsinaiseen suoraan treenikertaan verrattuna. Voi olla tietyssä mielessä paljon traumaattisempaa, kyllä, nimenomaan näin päin, koska ne liikevalinnat on niin kuin erilaisia. Ne on isompia ja kokonaisvaltaisempia liikkeitä, että vaikka jos punnerat vaikka käsipenkki, siis penkkipunnerus kässäreillä, niin jos sä teet niin kuin täydellä liikerunnalla sitä, niin se on niin kuin äärettömän kuormittava liike ojentajille. Se on, ehkä se ongelma sit siinä on se, että kun sitä ei sillä lailla tiedosta, että se menee ojentajille, siinä ei myöskään ehkä erityisesti tule vietyä sitä sinne. No ei, mutta kun sä teet riittävän tiukkaa sarjaa, niin sulla ei ole mitään vaihtoehtoa, paitsi käyttää kaikkia näitä lihaksia, kyllä, mitkä siihen osallistuu, siis kaikki yläkropan työntävät. Kyllä. Ja sama juttu vetävissä. Niin kuin just tuossa aiemmin siitä mun fucking käsipohje, takaolkapää, hilavitkutus priorisaatiosta, niin just, että mulla on siellä varsinaisena niin kuin hauisliikkeenä on leuat vastaotteella. Ja sitten ojentajaliikkeenä toki siellä on dippiä ja kapeita penkkiä, ja sitten niistä tulee, koska ne on ensisijaisesti siellä niin kuin ojentajaliikkeinä. Mutta ne menee mulla myös ihan yhtä lailla rinnalle, jolloin mun ei tarvi sitten siihen rinnan ylläpitoduuniin niin kuin tehdä mitään ylimääräistä, vaan se tulee enemmän kuin riittävästi noista. Mutta monesti se on nimenomaan näin päin, että sitten ne isot liharyhmät jää ehkä sinne epäsuorarasituksessa vähän vajaaksi. Monelle se ojentaireeni voi olla, että siellä on pelkkiä taljapunnerruksia vastaan. Joo, ei se siis, kyllä se vaatii niin kuin moninivelliikkeitä. Se vaatii jonkun punnerruksen ojentajalle sinne, että se epäsuora selkä ehkä vähän on kinkkisempi sitten. Selällä mä sanoisin, että se epäsuora rasitus tulee lähinnä jostain niin kuin jalkatreenistä, niin, jos sä teet jotain suorajaloin, tai, koska mulla esimerkiksi, mä muistan sen, toki mulla on vähän niin kuin yliaktiivisetkin latsit ja ylätrapsit, että mulla tuli aina niin kuin suorajaloin maastavedosta jalkatreenin jälkeen, niin sekä latseihin että ylätrapseihin domsit. Kyllä, just näin. Toki sitten, että jos ei ole yhtä helposti ne aktivoitumassa, niin toinen, missä saattaisi tulla, on, jos sulla on olkapäätreenissä noita niin kuin taka-olkapääsoutuja, niin sehän menee ihan suoraan keskiselällä. Se menee kyllä, se on totta. Ja kaikkea tollaista. Ja sitten latseille, jos sä olet niin old school, että sä teet rintatreenissä pulloveria, niin, no niin sehän menee suoraan. Joo, kyllä. Mutta se, joo, ja se toi, mitä sä sitä saatit, joutuu vähän enemmän ehkä miettimään noin päin. Joo, että se selän niin kuin epäsuora rasitus jää usein vähäisemmäksi kyllä, joo. Mutta se just noin päin, että käsitreeneissä, kun sä teet hauiskääntöjä, ojentaja niin kuin noita yksinivel ojennuksia, kyllä, niin ne ei ole mun mielestä koskaan ollut kauhean hyvä niin kuin silleen, no nyt mä teen 5x5 näissä jotain voimaa. Niin, ei, kun se ei oikein, että ei se. Yleensä siellä paukkuu ranteet ja kyynärpäitä kaikkia, silti se niin kuin itse lihas ei ota siitä niin hirveästi, vaan se on parempi niissä yksinivelliikkeissä, niin hakee itsellensä sopivalla liikkeellä niin hyvä tensio ja pumppi ja tuntuma ja tehdä ehkä vähän pidempää sarjaa, koska käsille just se, että sä teet raskaita soutuja, raskaita ylhäältä vetoja, raskaita punnerruksia, niin sä saat sen mekaanisen kuormituksen, sen nimenomaan sen mechanical tension, niin sen sä saat paljon paremmin jostain raskaista punnerrusliikkeestä ojentajille kuin siitä, että sä yrität tehdä 5x5 talja ojennuksessa.
Kyllä, silleen, kyllä. Se on vaan niin kuin hölmö yrittää siellä. Joo, se on totta. Kickback 5x5, kela. Joo. Ei hitto, eikä. Minäkö seuraava kyssäri? Joo. Joni Juutalainen kysyy, että jos reenaajalle isketään yö yli 20 kilogrammaa massaa, joka siis ei ole lihasta, nostaako se enemmän? Vai kun isommat äijät nostaa enemmän, niin onko siellä taustalla aina vaan se isompi lihasmassa? Sitten täällä on jotain kommentointia ollut, että penkkipunnerukseen vaikuttaa kehon painon natikoilla, että jos se olisi läskiä. No, toihan on, kun tässä nimenomaan sanottiin, että lyödään massaa, joka ei ole lihasta. Hmm. Eli siellä on silloin, mitä jää jäljelle, niin se on joko rasvaa tai nestettä, todennäköisesti molempia. Niin. Niin mun mielestä ja pelkästään se neste punnerusliikkeissä auttaa kyllä ihan niin kuin jonkun verran. Totta kai eniten auttaisi, jos sä iskisit 20 kiloa lihasta. Kyllä, joo. Mutta vaikka se ei olisi yhtään lihasta, vaan kunhan siellä on pikkasen edes niin kuin nestettä, niin kyllä se auttaa. Se, jos ei mitään muuta, niin jos sä mietit punnerusliikkeitä, niin siellä pohja-asennossa, niin jos sulla on ihan helvetisti turpeempi, niin kuin tiedät sä, hauis ja rinta ja olkapäät, ja ne osuu silloin niin kuin aiemmin toisiin, ne painautuu toisiaan vasten, niin sulla on enemmän siellä sitä, niin kuin tiedät sä, miten sä sanois, se on niin kuin, sä painat niin kuin isompaa tyynyä vasten. Kyllä, näin se on. Niin se ainakin auttaa siellä just siellä ihan niin kuin raskaimmassa kohdassa, eli ala-asennossa. Toki sitten, että jos olisi tällainen mielenkiintoinen keissi, että joku onnistuisi ottaa 20 kiloa pelkkää rasvaa, että se ei yhtään tulisi nestettä minnekään. Miten tämä olisi, että joku ottaisi 25 kiloa niin kuin nestettä ja rasvaa, ja sitten se kuivatteli sitten. Silleen se ottaisi jotain lasiksi tai jotain. Kyllä. Sitten menisi treenaamaan, niin sitten voisi testailla. Mut lähinnä se tulee just tästä, minkä Utti mainitsi, että semmoinen tavallaan solusisäinen paine on isompi siellä, niin se myös vakauttaa paljon sitä nostamista. Joo. Että siinä on kyllä perää tuossa, että 20 kiloa, niin kuin, 20 kiloa proteiinitonta massaa ikään kuin, jos tulee lisää, niin kyllä se jeesaa siihen nostamiseen. Mutta se on ainoastaan niissä punneissa, siis sama homma jalkapunneissa. Toki en tiedä, että yhtäkkiä yön yli tulee. Ai niin joo, eli aamulla se isketään. Herää sen niin. Hetkonen. Mitä vittua? Joo, voi olla, että se on raskasta ja sängystä nousta ylös, kun ei yhtään tottunut siihen. Mutta Joo. Kyllä mäkin sen muistan, kun mä vedin sen mun bulkin sinne 105-130 iltapainoa ja tolleen noin, niin totta kai siinä tuli myös jonkun verran lihasta. Ehkä eniten mä veikkaan, että nestettä sen perusteella, että kun ei mulle sitten loppujen lopuksi jäänyt siitä käteen, kun ihan vaan 2-3 kiloa niin kuin lavapainoa sen. Joo. Mutta niin mä sain niin kuin punnerus sekä niin kuin jalkapunneruksiin että yläkapan punneruksiin, niin niissä se meni aika lailla sen koko bulkin ajan niin eteenpäin painot. Mutta sitten niin kuin vetoliikkeissä ei lähellekään. Niin, joo. Et ehkä, no okei, kyllä mä tein jossain kohtaa, sen mä muistan, että että mä tein niin kuin käsitreenin, volyymikäsitreenin lopullakin, mä tein hauis ylätaljaa. Teinkö mä kutosen jollain 150 mielestäni aika niin kuin, silleen niin kuin siististi, joo. Että kyllä siinä voimaa oli väkisin sinnekin tullut, mutta sitten toisaalta, kun mä kattelin esimerkiksi sitä, tiedätkö, kunnon T-bar row, siis se, että tanko nurkkaan, siihen V-soutu kahva ja sitten noita niin kuin pieniä, tai siis kympilippuja, että sä saat oikeasti soudettua niin kuin vaakatasossa. Ja en mä ikinä tehnyt yli 80 sitä. Se oli joku 80x8. Joo. Ja se oli mulla failure. Mutta siinä on varmaan kyllä vinha perä tossakin, että tuo massa ennen kaikkea lisääntynyt proteiiniton massa auttaa niissä punnerusliikkeissä. Joo. Kyllä se on siis sekä kyykyt, jalkaprässit että yläkropan kaikki punnerukset, mutta sitten niin kuin, maastavedot ja yläkropan niin kuin kaikki soutu- ja vetoliikkeet, niin ei oikein. Kyllä. Kyllä sinne jonkin verran tuli, mutta ei lähellekään vastaavassa määrin. Okei, sitten podcast 48 vielä Niko Nurmi. Kysyy toistojen jakamisista sarjoihin. Miten vaikuttaa treenin tuottamiin seurauksiin ja vaikutuksiin, jos tekee 5 sarjaa toistoilla 1, 2, 3, 4, 5? Siis silleen, että sä teet 5 sarjaa ekas ykkösen, tokas kakkosen, niin tolleen niin kuin nouseva. Okay. Joo. Toistomäärä on silloin sama kuin 3x5, eli yhteensä 15. Okei. Okay. Onko edellä mainitu systeemissä ylipäätään järkeä, voiko siitä saada hyötyä? Muistaisin, että Markku Tikka kirjoitti aiheesta jotain aikoja sitten.
Se voi olla, mutta ei kyllä tule yhtään, niin kuin tuskin on lukenut kyseistä tekstiä. Onko 3x5-systeemi automaattisesti parempi kuin sitä niin usein tarjotaan esimerkiksi Starting Strength-ohjelmassa? No mä tiedän, siis tossahan, jos sä mietit, että millä kuormalla toi tehdään. Että toihan on väkisinkin raskaampi kuin 8 RM, mun mielestä. Niin, mä jotenkin oletin, että hän pitää niin kuin lähtöoletuksena, että se paino on sama. Niin, siis mä, joo, kyllä. Eli, mut jos sä teet vaikka 3x5, niin se olisi sun 5 RM, koska silloin se olisi 5-4-3, koska ekan sarjan jälkeen sä väsyisit. Niin. Mutta se on silti raskaampi kuin 8 RM, joka on se abouttia rallaa se rajapyykki sille, minkä niin kuin yläpuolella, mitä raskaammalla kuormalla, niin jokainen toisto on sen lihassolun rekrytaation kannalta aika lailla yhtä arvokas. Kyllä. Niin kauan, kun sä pysyttelet siellä, että se on, mitä se on, joku yli 80-85 pinnaa sun ykkösmaksimista, niin joo, periaatteessa jokainen toisto on tehokas yhtä arvokas kuin toinen. Niin silloin, jos sä haluat tolleen 1, 2, 3, 4, 5 systeemillä, niin joo, siinä tulee se 15 toistoa, se vaan vie todennäköisesti enemmän aikaa, ja siinä tulee setupia ja tolleen noin. Mutta jos haluaa tehdä tolleen, niin voisin hyvin kuvitella, että jos tehtäisiin joku, tiedätkö, RCT tosta. Niin, joo. Niin hypertrofi olisi ihan sama ryhmien välillä. Toinen ryhmä tekisi 3x5, toinen tekisi 1x5. Toinen on vain nopeammin kotona. Niin, nimenomaan. Mutta jos, mitenköhän tuosta voisi antaa sellaisen vastaesimerkin, että se olisi vaikka niin kuin 11, 12, 13, 14, 15. Ja sitten sama määrä kokonaistoistoja kolmella sarjalla, että heti alusta saakka niin kun liikutaan paljon lähempänä sitä failurea, niin siellä se ero todennäköisesti syntyisi jo. Joo. Koska kun mennään sitten niin kun pienempiin kuormiin, niin sun pitää tehdä lähemmäs loppuun. Joo. Silloin ne varmaan ensimmäiset pari kolmekin sarjaa voi olla, että ne menisi vähän ei tehollisesti päästä tavallaan tai efektiiviseltä vaikutukselta samaan kuin sitten tekemällä vähemmän sarjoja ja enemmän toistoja joka sarjassa. Joo. Mutta ei siis toihan ihan hauskaa, että jos haluaa tehdä niin kuin voimabodausta, niin ihan hyvin voi tolleenkin jakaa, jos on niin kuin loputtomasti aikaa salilla. Päästään podcast 49 kyssäreihin, saatana. Aleksi Räyhän tausta. Kommentoinut, että Leppävaarassa oli joku onnistunut hajottaa sen ulkosalin soutulaitteen niin kuin hitsauskohdasta. Me varmaan liittyy, kun puhuttiin silloin niistä Davidin ulkoreeneistä ja kuin hyvät laitteet se Davidin niin kuin ulkotreenaukseen tarkoitettu sarja pitää sisällään. Ja kun ne on kalliita ne laitteet. No siis, joo. Siis ne on joku, mitä ne oli, joku 12 tonnia kappale. Oikeasti. Kato, kun sä löydät netistä, jos sä googletat silleen, se oli joku, kun on jotain julkisia dokumentteja, niin kuin Helsingin kaupungin tilaus niin kuin sille firmalle, joka noita toimittaa niille, mutta siihen samaan hintaan muistaakseni se sisältyi, se huoltosopimus. Okei, joo. Et mä en tiedä, miten iso osuus siitä niin kuin 12 tonnista on se huolto. Niin, totta joo. Mutta suht huoltovapaita ne laitteet, ainakin noin, siis jos sitä arvioisi, kun niissä ei ihan hirveästi ole niin kuin liikkuvia osia. Ei, koska ne on helvetin hyvin mun mielestä suunniteltu silleen, että ja just se, että se pystyy vielä kestämään niin kuin myös talvella. Kyllä. Että siinä pitää olla aika laaja se skaala, niin kuin, että mitä nytkin voidaan puhua, että periaatteessa niiden pitäisi kestää jopa miinus 30 astetta ja plus 30 astetta. Niin, itse asiassa enemmän kuin plus 30, koska jos ne on auringossa. Kyllä. Sehän voi mennä helvetti tuollainen tumma metalli, jossa on plus 60 astetta. Se voi hyvin olla, kato siinä, tämmöinen aika, mitä nyt on ollut. Mutta hyvin ne on jo laadukkaat vehkeet on kyllä. Joo, ei, kyllä mäkin siellä hetkinen mustikkamaalla niitä vähän testailin, niin erittäin pätevät, että ei mitään ongelmaa, jos on jotain tuollaisia niin kuin lähettyvillä, niin vaikka nyt jonkun sortin lockdown, niin tuskinpa enää en usko, että on tulossa, koska rokotukset on aika hyvin niin edennyt. Kyllä, ja tuli muuten helvetin kipeäksi olkapää siitä rokotuksesta. Ai sulle tuli? Mä en huomaa mitään. Joo, siis se oli niin kuin pari päivää oli se sivudeltsi ihan sellainen. Ei se toisaalta treenaamista haitannut, niin mitä helvetin väliä. Niin se meni tietysti väkertää deltsiä ja silloin pieni tulehdus olla siellä, niin saa vaikutusta enemmän sinne. Niin, silleen niin kuin kunnon maailmansolkoneksi siellä toisella puolella. Just näin. Samu Koivisto, jes.
joku oli kysynyt Mika Törröstä, että miten voi 35-vuotiaana aloittaa tuollaisen lajin, oliko se voimamies juttu vai mitä? Vissi, josko taas kerran Nummistosta puhutaan. Joo, Ilkka Nummisto oli 49V, kun voitti pronssia 93 vuonna maailman vahvimies kisasta. No joo, mutta Ilkka Nummisto oli olympiameloja, eikö? Siis nuorempana. Onko ollut oikeasti? Mä en tiedäkään. Siis jotenkin mä oon lukenut, siis silloin, siis mun mielestä se oli se, että se oli meloja alun perin, joo, minkä jälkeen se oli voimanostaja. Ja sitten se kilpaili vahvamieskisoissa. Okei. Mulla on tällainen, joo, tällainen. Saattaa hyvin olla. Et jos on väärässä, niin joku voi kommentoida ja haukkuu, mutta pystyy. Mutta siis niin kuin näin mä muistelisin jostain lukeneeni. Että se on ihan kova urheilutausta siis ollut. Joo, siis todellinen. Siis jos se on ollut niin kuin Suomeen edustamassa niin kuin melonnassa tai jossain. Ei vitsi, katoppa. Ei olisi kyllä uskonut. Ei siitä Ilkka Nummistosta, johon itse tottu silloin nuorena, kun... Kattelin, mä en siis tiennyt yhtään, että hän on tuommoinen tausta, niin, muista vain. Niin, Markku ja Ilkka. Ananasfanta. Seuraava kysymys. Eipä näkynyt Hulkia. CBBS on top 5. Etkö kisaa enää siis missään SM top 5? Musta tuntuu, että oli tullut tämä kommentti niin kuin ton kevään fitnessklassikin jälkeen. Olikohan se sekoittanut sitä niin kuin sen SM-kisa? Eihän se SM-kisa aina syksyllä. Et siis niin kuin keväällähän on mahdollisesti ollut, mä en muista, että onko ne tänä vuonna, niin kuin ne, että jos on, niin se on Mastersseissä tai jotain. Okay. Eihän se fitnessklassikki on vaan NS-kevään kisa. Oliko siellä keväällä kisaa ylipäätään? Oli, mutta se oli nyt tänä vuonna niin päin, että EM-t oli ennen. Okei, okay, mielenkiintoista. Eli EM-t oli ennen. Olikohan se viikko etukäteen tai kaksi, joo, joku tälleen. Ja sinne sen takia oli se niin kuin, että edellisen vuoden tai jotenkin niin kuin SM:n niin, perusteella annettiin ne kisapaikat. Ja sitten Jeven piti käydä karsiin. Sehän voitti sen Romanian kisan ja sai siitä niin kuin Elite Pro-kortin. Joo. Ja sitten ne näköjään salli sen. Että sehän kilpaili siellä EM:ssä sitten. Se kilpaili Gamesi-klassikissa, missä se oli kuudes, muistaakseni. Okay. Sitten se kilpaili normiklassikissa, missä se oli pitkässä sarjassa viides. Joo. Ja sitten se oli vielä siellä klassikfysiikissa, niin oliko se viides vai kuudes? Kato. Niin mä en tiedä, monta kisaa ollut. Niin, ja ne salli sen, että noi crossoverit, mutta en tiedä, onko kukaan muu ollut, tiedätkö, kaikissa kolmessa tuollaisissa samoissa arvokisoissa niin kuin finaalissa. Mielenkiintoista. En usko, että on niin kuin... Että aika harvinainen silleen. On kyllä tosiaan, joo. Mutta eihän siinä toisaalta housut vaihtuu välissä. Niin joo. Ja ne taisi olla vielä olikohan ne kolmena eri päivänä ne kisat vielä kätevästi. Aika jännä. Mutta se kuitenkin se oli, mä katoin sen videokoosteen, mikä sillä oli YouTube-kanavallaan sieltä Romanian kisasta. Että siellä ne oli niinku yhdistänyt sarjat siinä, että se oli Classic Bodybuilding, mikä joku Tiger Classic jossain Romaniassa. Niin siellä oli 17 kisaa ja mun mielestä ihan selkeästi se voitti sen. Että siellä oli Toka oli itse asiassa myös suomalainen, eli se oli se Leo Pölkki. Okei, katsotaan. Eli se on se kaveri, joka voitti overallin klassikissa SM:ssä, oliko se 2019? Okei. Joo, niin ne oli niin kuin top 2 siellä. Mutta siellä oli iso lainappi, ja kyllä niin kuin mun mielestä Jeve silleen, niin kuin selkeästi se, vaikka se ei ollut parhaan mallinen missään nimessä niistä, eikä se ehkä isoinkaan ollut, mutta se oli niin kuin ihan oma luokkansa sen kondis mun mielestä. No niin, se riittää yleensä pitkälle noissa. Joo, että se Mutta aika jännä, siellä on kaksi suomalaista vielä sit kärki sieltä. Niin... Joo, ei, siis ne oli hienossa kunnossa, ja sehän on se Pölkki, on ihan saatanan mallikas tyyppi. Okei, okay, mä en kirja kuin mikäkin. Sehän oli ollut, en mä tiedä, oliko se alun perin valmistautunut johonkin syksyyn tai jotain, ja... Mitä siinä oli? Silloin oli ollut ilmeisesti niin kuin jopa pidempi kisadietti kuin mulla, että se oli joku 10 kuukautta dietannut tai jotain. Ei saa. Ne meni silleen, että siellä oli tosiaan niin kuin EM:t oli, ja sitten sen jälkeen niin oli Turussa fitnessklassikki viikko tai kaksi jälkikäteen. Okei. Okay. Ja nythän mun mielestä se on nyt niin kuin kokonaan KP on siirtänyt sen NFE:n niin kuin Turkuun. Ja ne niin sitä, mäkin ymmärsin, vissi, joo. Joo, ne käyttää sitä, kun siellä on se joku iso mikä pallohalli, minne ne saa, niin kuin, että ne backstage-tilat on niin kuin ihan yksi täys palloiluhalli, ja sitten se toinen puoli on niin kuin sellainen. Okei. Okay. En mä tiedä, varmaan ihan toimiva. Se voi olla hyvin. Se Lahti oli vaan kiva paikka mun mielestä. Se, oli se on joo, mutta toi nyt siirtyy silleen. Mutta joo, siis ei se, ensinnäkään keväällä ei ole, kun Ananasfanta ihmettelee, niin
SM:t on syksyisin ja mä oon edellisen kerran kisannut 2018, silloin mitä 3 vuotta sitten. Siitäkin alkaa aikaa olla jo. Joo, ei se 2018 ja kyllä se niin kuin siinä kohtaa ajattelin, että se olisi mun viimeinen classic bodybuilding rupeama. Viimeinen kisa oli se MM. Vielä ei ole alkanut kutkuttelemaan. Niin. No kun eihän mulla oli, siis tavallaan kyllä mä veikkasin, että jos mulla olisi niinku käytännössä mahdollisuudet niinku esimerkiksi treenata enemmän kuin 3 kertaa viikossa. Joo. Niinku, että ei olisi niin helvetisti niinku joutuisi yrittää niinku tekemään hommaa, niin kyllä mua kutkuttaisi edelleen vähän yrittää kisata, koska mä koko ajan mielestäni pystyisin vähän hiomaan sitä prosessia, ainakin sitä kisavalmistautumisprosessia silleen, että koko ajan tulee pikkasen uutta infoa ja tuollaista, mitä näkee, mitä maailmallakin niinku kovat, esimerkiksi mitä 3DMJ tekee, noin natikkabodaus-tyypit ja tällaiset, niin että ehkä jos pääsis entistä parempaan kuntoon ja tolleen. Mutta onko sulla vähän insightia, tai mitä sen tekee siellä nyt sitten? Ei, siis siinä on vaan just tämä, niin kuin, ei se ole iso juttu, mutta se on just tavallaan, että mä itsekin, niin että mä tekisin, en mä hakisi enää niin kuin hirveästi kulutusta sillä salitreenillä. Et se olisi ihan vaan se, että se on ylläpitoa lihasmassalle. Ei niinku, et yrittää vaan hakea sieltä sen just ja just riittävän ylläpidon lihasmassalle siellä salitreenillä. Ja sitten kulutus haetaan yksinkertaisesti perusaktiivisuudella, mitä voi nykyisin mitata just askelmäärillä. No mihin ihmeeseen sä tarvitset enemmän kuin 3 reeniä sitten? Siitä vaan rippi dietille. Kyllä mä sanoisin, että se silti niinku olisi, sanotaan 5 treeniä viikossa olisi aika optimi. Että mä voisin tehdä, tiedätkö, niin kuin, kun polvet kestäisi just ehkä 2 treeniä jaloille viikossa, ja sitten yläkopa voisi jakaa niille lopulle 3 päivälle, niin silloin mikään yksittäinen treeni ei olisi joku, tiedätkö, 2 tuntia. Niin joo, joo. Ja sitten siinä on myös se, että onhan se, niin kuin on moneen kertaan todettu, niin kisadietillä niin on vähemmän nälkäpäivinä, jolloin treenaa. No se on kyllä totta. Niin joo, se niin kuin helpottaa varsinkin mun saatana yliadaptiivisella aineenvaihdolla, kun joutuu vetämään 1700 kalorilla tiedätkö, 2 treeniä plus joo, 10 000 askelta päivässä ja siltikään paino ei putoa. Niin, sitä on pakko vähän ottaa huomioon, mutta se yksi homma, mitä mä haluaisin testata, kun sitä on nyt ollut useampikin, on se lisäpainoliivin käyttö arjessa. Niin joo. Siis koska se kuulostaa ihan hullulta, mutta sitä on aika moni nyt jo käyttänyt ja siinä on niin kuin olemassa jo tiedossa se mekanismi, että sun luut tunnistaa tavallaan sen painon, mitä ne kannattelee. Ja ne itsessänsä pystyy niin kuin sitten vaikuttamaan niin kuin ihan hormonaalisestikin niin kuin kaikkeen tuollaiseen niin kuin nälän tunteeseen ja sitten ihan aineenvaihduntaa tällaiseen. Mä en nyt niin kuin ihan spesifisesti tarkalleen pysty tässä ulkoa sanomaan, mitkä ne, mutta siinä on olemassa mekanismit, että miten paljon sä kannattelet kuormaa niin kuin luurankos päällä, niin jos sä pystyt sen kompensoimaan sillä lisäpainoliivin käytöllä, mitä sitten pitäisi kyllä käyttää niin kuin oikeastaan koko hereilläoloaika, mutta silleen jengi tekee ja niitä myydään nykyisin aika. Niin, joo. Vittu, mä olisin lisäpainoliivi päällä, tiedätkö, koko ajan. Sitten ei saamari sentään. 10 000 askelta päivässä. Joo, se kissapuku päällä, missä se peli tungettu sisään. Mutta se on ihan pipe dream siinä mielessä, että ei mulla olisi mitään niinku käytännön mahista toteuttaa sitä nykyisessä elämäntilanteessa. Tai sitten toinen, mikä, kun sekin on vähän mulla ollut silti, että en mä, kun se on se, just nämä niin kuin Classic Bodybuilding Euro IFBB:ssä ja Suomen, niin kuin, mitä helvettiä mä enää sieltä pystyn, niin kuin, kun en mä nyt niin kuin lihasta enää ole saamassa lisää. Mm. Ei se mun fysiikka tule muuttumaan mihinkään merkittävästi. Et ehkä voi, kyllä pikkasen, se tulee, vanheneehan se. Niin vanhenee, joo. Tälläs nyt. niin. Ei puhuta sivusuunnista. Joo, niin mutta siis se pointti se, että ei niin kuin kilpailun mielessä enää oikein, että mitä sinne menisi hakemaan, tämä 4. Suomen mestaruutta tai jotain. Niin. Niin kuin, mulla on PM-istäkin on niin kuin sieltä 1- ja 2-sia. Ja niin kuin, kun en mä niin kuin niiden tavallaan sfäärien ulkopuolelle, en mä sitten taas jossain EM- tai MM-tasolla pysty hirveän hyvin pärjäämään. En tiedä. Ehkä niin kuin, että se tavallaan kutkuttanut vähän ajatus, että jos vihdoin viimein lähtisi sitä jotain niitä natikkaliittoja kisaamaan, mitä piti alun perin aikaa. Niin se oli ihan aluksi, mistä piti aloittaa. Niin se oli se ihan alkuperäinen, kun ei edes tiedetty joskus 2004 vai 2005, kun ilmoitettiin, että Suomeen tulee Classic Bodybuilding, niin sitä ennen mä olin treenannut siinä ajatuksessa, että vittu,
jossain kohtaa niin on riittävästi lihasta, niin lähtee, niin kuin, kun on, niitä on nykyisin Euroopassakin, joo, mutta silloin oli lähinnä Jenkeissä niitä natikkaliittoja. Niitä mä seurasin pitkään, ja nykyisinhan on silleen, että Briteillä on helvetin kova taso niissä, ja sitten on sveitsiläisillä, saksalaisilla, niillä on niin kuin kaikilla on ihan kansainvälisiä kisoja siellä. Ja se on kyllä hyvä, mielenkiintoista. Se olisi ihan mielenkiintoinen sellainen, että siitä ainakin se niin kuin kilpailumielessä saisi jonkun ihan uuden niin kuin, tavallaan ihan, haasteen. Ihan salo. Mutta edelleen pipe dream nykyisellä niin kuin elämäntilanteella, kyllä, kun ei pysty, niin kuin, ei ole aikaa käydä salilla, niin vittuako tällaisia miettiä. Joku heitti kommentin, että 0,75 jakossa treenissä pitäisi treenata koko kroppa ja vähän vielä lisää. Niin totta, joo, silleen, että tekisi yhden kerran koko kroppan treenin, sitten lepäisi hetken ja sitten tekisi lisää. Kyllä. Joo, se on puolitoistajakoinen joo, se mistä se, mä puhuin, joo, että, just näin. Että jos on rajallisesti aikaa, vaikka 2 tai 3 kertaa viikossa vähän silleen vaihdellen aikaa käydä salin, mä oon paljon valmennettaville, yksilövalmennettaville tehnyt sitä, että jos on niin kuin silleen, että yhdellä viikolla ehkä pääsee 2 kertaa, toisella viikolla 3 kertaa, eikä tiedä, miten noin menee. Niin mä oon tehnyt ohjelman silleen, että aika monella on ollut, että siellä on niin kuin joka toinen treeni on jalat, joka toinen on yläkroppa, mutta siihen loppuun aina tehdään paikkona sitten niin kuin pikkasen. Eli se on niin kuin jalat plus vähän yläkroppaa, tai yläkroppa plus vähän jalkoja. Niin se on aika kätevä silleen tollaiseen, ja se on 1,5-jakoinen. Se on 1,5, joo. Joo. Siellä voi sitten sen puolijakoisen yhdistää. Koko kroppa ja selkärinta. Tunkeilija. Onko Utti koittanut ruusun marjaa? Sen pitäisi auttaa rustokulmiin. Mä voin nyt melkein sanoa, että vaikka hyvässä uskossa noita varmaan moni kokeilee, mutta ehkä ei nyt. Tuolla tehtäisiin toimisi, aika miljardeja. Olisi moni ongelma ratkaisi niin kuin terveydenhuollollinen ongelma, varsinkin ikääntyneillä, jos tuot niin kuin ruusunmarjat jeesaisi. Ikävä kyllä noin hyvin harvoin niin kuin huomannut ainakaan itteet noin niin sanotut luontaistuotteet oikeastaan yhtään mitään, kun se placebo-vaikutuksen ne saattaa tuoda siihen, mutta tämä on niin kuin oma kokemus niistä. Ja siis kyllähän, niin kuin kyllä mä oon noin lueskellut jo 10 vuotta sitten aika kauttaaltaan läpi, että mitä voi tehdä niin kuin rustokulmille eli nivelerikolle. Niin ei sille, okei, siellä on se kantasoluhoito. Se on sellainen, että se on niin kuin lupaavaa. Mutta sekin on se, että sä joudut menemään siihen, se edelleen maksaa aika paljon ja käytännössä sä joudut jossain Jenkeissä tai Cayman saarilla vai missä sitä käydät tekemässä. Ja sekään ei ole mikään sellainen, vaikka sä pistät siihen 20 000 euroa, niin ei se ole mitenkään niin kuin varma keissi, että se just suojaa saa. Mutta joku, että ruusunmarja, niin. Niin, joo. No joo. Se olisi kiva, jos niinku olisi jotain tuollaista, niinku, että syöt niin tätä, niin rustokulmat kyllä paranee, mutta kun ei se vaan, sehän on, eikö se ole, minkä iän jälkeen, onko se 30 vai 40 ikävuoden jälkeen, niin se on niinku yleisin yksittäinen joku niinku nivelrikko, osteoarthritis tai mikä joo tällainen niin maailmassa. Et se on joo, se silleen vaan niinku. Ei tota oikein niin kuin tavallaan, sen, että miettii, että ihan normaali elämiselläkin ne alkaa ikääntyessä vaivaa, plus sitten tolleen, kun siinä ottaa huomioon sitten lisäksi, että tuossa niin kuin nopeuttanut sitä kulumaa, kulumaan niin kuin etenemistä merkittävästi tuolla harjoittelulla, niin tilanne on mikä on. Sitten Matti Teinilä, jossain aiemmassa podcastissa Hulkki jutteli hauistensa kasvattamisesta ja miten se vaati pitkää Mindmuscle Connectionin harjoittelua ennen kuin treeni alkoi niin sanotusti mennä perille. Voisiko tätä Mindmuscle Connectionia harjoittaa tekemällä pitkin päivää vaikeasti aktivoituvalle lihasryhmälle muutaman toiston sarjoja tai jopa ykkösiä? On kyllä ykkösiä rupeaisi tekemään. Joissa hidastaisi liikettä ja keskittyisi jännittämään kohdelihasta. Tuossa on ihan oikeaa ideaa, eli harjoittelun frekvenssi, mutta mun mielestä se toteutusehdotus tässä on vähän vääränlainen, että käytettäisiin niinku jopa isoja painoja siihen. Nimenomaan niin päinhän toi toimii, että jos sä unohdat painojen käytön siinä kohtaa, kun sä oot vielä siinä maailmansoikoneksioni harjoittelun niinku rakentamispisteessä, niin jos sä muistat vaikka kerran tai 2 päivässä, sanotaan, että se on se hauis, niin sä vaan niin kuin oikeasti fleksaat sitä hauista ja keskityt sille vaikka yksi käsi kerrallaan, että sä isket sen toisen käden, tiedät sä niin kuin sormet siihen hauikseen, että sä vielä sitä kautta niin kuin sillä kosketuksella vahvistat sen, että nyt se on, tiedät sä, jännitetty ja spennaat sitä hauista.
jos pennaat sitä niin kovaa kuin pystyt, vaikka 5-10 sekuntia, että se niin rupeaa kramppaamaan. Se on ihan ehdottomasti sellainen, mitä pystyy käyttämään, että nopeuttamaan sen niin maailmansokoneksioni. Mutta sitten, että jos sä lastaat tankoa helvetisti painoa, nyt tehdään ykkönen, että maailmansokoneksioni, tiedätkö? Se on niin väärä, koska silloin, jos sulla on lähtökohtaisesti huono se hauiksen aktivaatiotaso, niin sä isket hirveän romu johonkin NS-hauiskääntö liikkeeseen, niin todennäköisesti sä niin löydät sieltä. Vähentää sitä, niin, sitä sun kroppa löytää kaikki muut lihakset kuin sen hauiksen, millä se pystyy sitä niin kuin, sitten niin kuin nostamaan. Eli... No, mutta aiheena ihan silleen mielenkiintoinen, kun mä oon nyt yrittänyt ihan päinvastoin niin kuin reversoida tuota ominaisuutta. Okei, mistä lihaksista pois? Ihan ylipäätään. Sen huomaa niin kuin hyvin, että kun on tottunut niin monta vuotta. Niin sä haluat vähemmän bodauspesifistä, sä haluat enemmän ihan yleistä. Ihan normaalisti, jos miettii, että mä lähden niin kuin juoksemaan. Se on jotenkin kohtuuttoman raskasta. Niin sille juoksuaskeleet on silleen, niin pohje, takareisi, pakara, siis etureisi, sä, pohje. Ei se nyt ole normaali, sä lähdet juoksemaan, niin yli 2 minuutin jälkeen on niin kuin pohkeet ihan pumpissa tai niin kuin takareidet. Että kun se pitäisi mennä nimenomaan sellainen dynaaminen liike uupuu. Liikkeen taloudellisuus. Kroppa ei käytä taloudellisesti niin kuin raajoja ollenkaan, vaan just päinvastoin. Just näin, joo. Ja se on helvetin hyvä bodarille, mutta se on helvetin huono kaikkeen muuhun. On kyllä, joo, tosissaan. Joo, toi on jännä ja tonhan takia osittain, niin se on just se Skodebelin ikivanha suositus, että tehtäisiin sitä niin kuin, miten sanoisi, niin kuin liikkeet liikkeinä, metabolisfunktionaalista treeniä, just vaikka näin. Yksi pätkä vuodessa, joo, vaikka muina aikoina tehtäisiin sitten just sitä, miksikä se nimitti sitä kohdennettua niin kuin kohdelihaksen treena. Oliko se innervation training sillä, se oli se joku termi. Mutta joo, se, että se on... Kyllähän siellä fiksuja periaatteet on. Joo. Ei siis, sen huomasi ihan niin kuin konkreettisesti, kun mäkin olin tehnyt jossain kohtaa niin kuin putkeen vain joku 2 tai 3 vuotta, että mä olin jotain etureisiä yrittänyt vaan tuntumalla treenata, niin se on niin luonnoton tapa harjoitella kuitenkin ihmiskeholle. On se, joo. Että se alkoi siinä kohtaa ja kääntyy itsensä vastaan, niin kuin tuli se sana niin kuin faulty movement patterns, mikä se suomeksi sitten onkaan, niin kuin virheellisiä mikä se on suomeksi, movement pattern? No. Se, miten niin kuin keho käytännössä toteuttaa sen eri lihasten niin kuin, ja yhteistoiminnan ja yhteistoiminnan niin kuin liikeketjuissa ja tollasissa. Niin siitä tulee niin sellaista luonnotonta, sellaista bodarimaista, niin, että sitten pitäisi resetoida aina välillä. Ja sitten vasta, kun mä otin sitten sen 2-3 vuoden niin kuin sellaisen tuntumabodaustreenaamisen jälkeen, otin pätkän, niin just ihan vaan liikkeet liikkeelle, niin alkoi taas niin kuin tuntua paremmalta polvet, ja vaikka oli isommat kuormat käytössä. Just näin. Niin sen jälkeen mä tajusin pitää sen aina kerran vuodessa, se pätkä sitä niin kuin sellaista, en sano funktionaalista treenaamista, mutta sellaista niin kuin yleis, että sä liikutat hyvällä tekniikalla, mutta vaan liikutat painoa. Liikutavan niitä kevan liikkeitä. Just näin, joo. Niin. Joo, siis toi, että Matilla on ihan mun mielestä oikea idea, mutta sitä ei kannata mun mielestä painojen kanssa ei kannata, vaan silloin kun harjoittelee sitä mindmuscle connectionia, niin mieluummin ilman painoja, koska sitten sä pystyt tekemään sitä useammin ilman, että se vaatii sulle palautumista ja se on helpompi pitää siellä kohdelihaksella. Yes. Ja sitten kun se menee tolleen perille, niin sitten voi ruveta hiljalleen niin kuin siirtämään sitä mindmuscle connectionia siihen, että sä aloitat pienillä painoilla ja sitten lisäät painoa sitä mukaan, kun se tavallaan se mindmuscle connection sallii. Kyllä. Jarilla on ollut kysymys, että jos olet hieman pienempi kaveri, olisiko järkevää nostaa hieman volyymia? Iso kaveri nostaa 4x800 kilolla, mikä on 3200 kiloa niin kuin kuormitusvolyymia. Pienempi kaveri nostaa 4x870 kilolla, mikä on 2240 kiloa kuormitusvolyymia. Mutta jos pienempi kaveri nostaisikin 6x870 kiloa, että se onkin 3360 kiloa volyymi, niin olisiko siinä järkeä? Pienemmillä painoilla rasitus on pienempi, mutta uskon, että ainakin 5x870 kiloa olisi mahdollista. No, periaatteessa joo, mutta mitä jos se isompi kaveri nostaakin myös 6x800 kiloa? Mihin, mä en oikein kiinni tästä ajatuksesta, mihin täällä niinku vertaalastaisi näitä nyt se, niinku se vertailee kuormitusvolyymeja. Eli siis sitä niinku vanhempaa tavallaan proksua silleen, että mikä, se oli se alun perin se että kuormitusvolyymi, laskennallinen volyymi, niin on niin kuin, että se korreloi hyvin
kasvuärsykkeen kanssa treeneissä. Nykyisinhän se tiedetään, että se ei ole ihan suoraan se, vaan se on oikeastaan parempi laskea niin kuin tiukkojen sarjojen määrää, oli ne sitten pitkiä tai lyhyitä. Että se varsinainen kuormitusvolyymi, sähän voit tehdä ihan ihmeellisiä kikkailuja, tehdä vaikka 100 toistoa tyhjällä tangolla ja tolleen noin. Tiedätkö, se kuormitusvolyymi nousee isommaksi, mutta se ei kasvata sulla lihasta niin paljon. Kyllä. Tässä yritetään nyt kikkailla, mutta ei oteta huomioon sitä, että tässä on niin kuin verrattu silleen, että jos sulla on isompi kaveri, joka on vahvempi, se tekee kaseja satasella. Pienempi kaveri tekee 70 kaseja. Jolloin, jos molemmat tekee 4 sarjaa, niin joo, se isomman kaverin kuormitusvolyymi on isompi kuin sillä pienemmällä. Ja nyt tämä on silleen, että no mutta jos sä oot pienempi kaveri, niin teetkin 6 kasia. Että sä teet enemmän sarjoja. Mm. Niin silloin sun volyymi nousee isommaksi ja sä varmaan kasvat sitten isommaksi kuin se. Ei, mutta jos isompikin kaveri... Miten sitä voi niinku tavallaan vertailla, jos se toinen ei, nimenomaan tekee enemmän? Ja, niin, se... ja sitten siis se on se ensimmäinen, että tähän kaatuu tavallaan tämä kikkailuyritys siihen, että ihan yhtä lailla sitten se isompi kaveri voisi tehdä 6x8x100 kiloa, jolloin se edelleen pysyisi edellä. Kyllä. Mutta ehkä se isompi juttu tässä on se, että et sulla tulee MRV vastaan. Sun palautumiskapasiteetti on rajallinen. Ja se on todennäköisesti silleen, että se isompi kaveri, jos se pystyy tekemään 100 kaseja, niin sille se 4x8 sillä 100 kilolla, niin se on about yhtä lähellä, tai se kuormittaa sillä sen palautumista about yhtä paljon kuin sillä pienemmällä tyypillä, joka pystyy tekemään sen 4x870 kilolla, että se tekee sen 4x870 kilolla. Niin nyt jos kumpi tahansa näistä rupeekin nostaa sarjamääriä, oli se isompi kaveri tai pienempi kaveri, niin se syö huomattavasti enemmän sitten jo palautumiskapasiteettia itseltänsä. Ja jossain kohtaa se palautumiskapasiteetti tulee vastaan. Kyllä, niin sä et voi niin kuin geimata sitä systeemiä. Silleen, no nostetaan vaan vitusti sarjamääriä ja sitten kasvetaan Ronnie Colemaniksi. Niin. Ei se niin kuin toimi silleen. Niin, siellä on tietyt rajoitteet sitten. Joo. Ja just se, että et jossain kohtaa, jos sä nostat sun sarjamäärät liian suuriksi, niin se rupeaa kääntymään itteensä vastaan niin kuin nettovaikutuksena silleen, että et sä, sun kroppa vaan, sä aiheutat niin valtavan niin kuin palautumisrasitteen, tai rasitteen sun palautumiskapasiteetille, että sun kroppa vaan joutuu käyttämään kaiken, mitä se pystyy siitä palautumiseen, sille ei jää mitään yli siitä, että se superkompensoisi, eli kasvaisi. Kyllä, juuri näin. Ja sen takia siellä on yleensä se käänteinen niin kuin U-käyrä siinä volyymissa. Että mikä on niin kuin, että jos sä lähdet pienistä volyymeista ylöspäin, niin jonkun aikaa, kun sä lisäät volyymia, niin se sun kasvuärsyke kasvaa. Sitten se piikkaa jossain sun MEVn kohdalla, mutta sitten kun sä siirryt MEVstä niin kuin liian pitkälle ja alat mennä niin kuin kohti MRVtä ehkä sen yli, että sä et enää palaudu niin kunnolla siitä, niin sitten sä kehitytkin huonommin, kyllä, vaikka sä teet enemmän. Niin se, joo, että tämähän olisi maailman helpoin. Se olisi muuten niin, tämä olisi taas. Ei hirveästi tarvitsisi miettiä sellainen, että miten saada aikaa niin kuin lihaskasvua. Niin, se olisi vaan se, että kenellä olisi... Noin suoraviivasta. Niin, sehän olisi tämä, että kenellä on mahdollisuus asua salilla. Se olisi sille, näin. Kenellä on mahdollisuus treenata, en mä tiedä, 16 tuntia vuorokaudessa ja tolleen, että se olisi silloin, että pro-bodarit todennäköisesti tekisi silleen. Kyllä. Että se olisi niin kuin, että niille maksettaisiin siitä, että nyt sä vaan niin kuin asut salilla ja treenaat aamusta iltaan maksimivolyymilla, syöt, sulla tippuu joku, tiedätkö, niin kuin glukoositippa ja aminohappotippa siellä suoneen koko ajan ja silleen, että ei tarvitse edes käyttää aikaa syömiseen, vaan voi vaan treenata enemmän. Mutta se olisikin niin helppoa. Tai ei helppoa, niin, mutta yksinkertaista. Jani uutelee sulta hei videomateriaalia. Mun mielestä se uutelee meiltä. Olisiko mahdollista saada tulevaisuudessa matskua treenaamisesta tai muusta random palloilusta e-log-tyyliin, esimerkiksi Jenkkien ruokakauppavideot? No Jenkkien ruokakauppavideot on vähän, pitäisi päästä ensin Jenkkeihin. Joo. Ehtoomiehen kanssa tehdyt treenileirit ja Viljennyksen kanssa Viron Fitcamp-leirit olivat ihan kultaa. Mä muuten äsken jostain syystä YouTube on tarjoillut mulle niitä Fitcampeja vuodelta 2010-2012, niin mä katselin joskus ne läpi. Kattoo, ne oli ihan hauskoja reissuja kyllä. Nehän on ihan perunalla kuvattuja, mutta ne on edelleen, kyllä ne löytyy sieltä, joo. Lyhyesti sanottuna lisää matskua taas arkielämästä ja treenaamisesta. Fastin kanavalta kaikki mahdollinen on tullut katsottua ja Red Green todennut, että on katsonut sen Fast Pron Hulkki Floridassa sarjan 3 kertaa. Mahtavaa. Se on hienoa, että noita vanhoja matskuja on ollut ilo katsoa jollain, mutta kylmä todellisuus tässä kohtaa on se, että kun ei ole niin kuin ihan vaan aikaa ja mahdollisuutta niin kuin vaan kuvata, kun ne pitäisi
käsitelläkin jossain välissä ne videot ja tolleen noin, että et, se on niinku ajan, se on, jos se olisi 48 tuntia vuorokaudessa, niin pystyisi kyllä tekemään tollastakin aika paljon. Niin, aivan. Mutta kun ei ole edes aikaa käydä salilla, niin sitten näitä kuvataan ja editoida tolleen noin, niin ei ole nykyisellään hirveästi mahdollisuutta. Et parhaani mä yritän ainakin silloin tällöin saada jotain, no nyt tätä podcastia ja välillä jotain niitä, mitä Positions of Flexions, se on melkein loppu se sarja, ja sieltä puuttuu enää vaan yksi tai kaksi osaa. Mahtavaa. Ja jotain öologeja. Ihan mukavahan noita on silleen niin kuin... Kiva on, että ihmisiä vanhat videot vielä kiinnostaa, mutta ne vanhat oli kyllä hyviä. Ne oli siellä... Ne aloitettiin sillä omalla platformilla. Sillä niin helvetin fastinggymtv.fi vai mikä se oli. Se ei ollut edes YouTubessa. 2007, kun se rakennettiin sinne. Mun mielestä se oli jo 2007, joo. Niin oli. Ja se oli, että jossain kohtaa, kun sitä oli pyöritetty omalla platformilla joku 5 vuotta, niin kuin oma videohoustauspalvelu. Joo, kyllä. Niin sitten vasta, kun se YouTube alkoi olla kasvanut niin isoksi, että kaikki käytti sitä, niin sitten jossain kohtaa tehtiin se päätös, että okei, että nyt lopetetaan se. Käyttää siitä, joo. Niin, ja siirretään ne sinne. Kiisa on kysynyt, että seuraavalle podcastille perussimppeli 2000 kalorin ruokavalio 4 lateriaalla treenipäivä. No tämä menee aika tällaiseksi, niin kuin, että tehdään sulle valmiiksi ruokavalio, niin ei ehkä podcastissa. Niin, se on vähän aina, me ollaan näitä pyritty vähän niin kuin välttää. Välttää näitä niin kuin yksilöspesifejä kysymyksiä tai niihin vastaamista tässä. Joo. Satelliittisolu. Miten toteuttaisitte pitkäkestoisen yli vuoden kehityskauden, kun kyse ei ole aloittelijasta ja lähtökunta suhteellisen kireä? No sehän on helvetin hyvä lähtötilanne silloin. Kannattaako minikatteja sijoitella väliin vai mennä mahdollisimman pitkään pelkällä plussalla ja kuinka usein treeniohjelmaa kannattaa vaihtaa? No siis niin kauan kuin sä et esimerkiksi miehenä lähesty jotain yli 20% rasvoja, niin ei siinä ole mun mielestä mitään tarvetta niitä minikatteja ainakaan sen lihaskasvun vasteen jonkun insuliiniherkkyyden tai tällaisen kannalta. Et mun mielestä vaan jos rauhassa pystyy puksuttamaan, niin mitä katkeamattomampi sellainen nousujohteinen niin, pätkä, niin kuin treenikausi, nousujohteinen treenikausi sulla on mahdollista vetää, niin sen parempi. Toki nykyaikana siinä on se, että kun jengi haluaa, että ympäri vuoden pitäisi samaan aikaan olla instaa niin, ja tuollaista varten, tiedätkö, niin kuin six-pack-kondis, niin sen takia niitä minikatteja vedetään. Mutta jos mietitään niin just lihasmassa sitä, että miten... hakusessa niin. Harjoittelussa, niin se ei ole järkeä. Ei ole järkeä edes minikateessa. Tai tavallaan joo, jos on tarve niille, niin sitten niissä on järkeä, mutta niin kuin... Niin kuin Utti sanoi, ne syövät vaan kehittäviä päiviä sieltä aikajanalta pois silloin. Joo. Et se, mieluummin melkein tekisi sellaisen vanhan old school, niin kuin maltillisen old school bulkin, että saat 2 vuotta putkeen, teet sä hupparivällyt päällä, että et välitä siitä, vaikka koko ajan kondis pikkasen löystyy. Kyllä. Mutta kun samaan aikaan sä kehität siellä sun sarjapainoja hyvällä tekniikalla, että sä pikkuhiljaa joka viikko puksutat sen 11 eteenpäin siellä ja tolleen noin, niin kyllä siinä sen parin vuoden jälkeen, jos sä niinku otat vaikka, että sanotaan, että sä lähet 7% rasvoista, kun puhutaan, että on hyvinkin kireä lähtökondis. Ja sitten sä 2 vuotta käytät siihen, että sä pikkuhiljaa nostat painoa ja samaan aikaan treenaat nousujohteisesti, niin 2 vuoden jälkeen sulla alkaa olla 20-21% rasvat, että se alkaa niin kuin siinä kohtaa tulla se dietti vastaan. Kyllä. Niin väitän, että tollaisella kaavalla pitäisi olla aika paljon enemmän lihasmassaa sitten sen, niin kuin, tai niin paljon enemmän kuin mitä sun genetiikka niin tollaisessa ajassa sallii. Niin. Et sitten vasta se dietti, jos haluaa maksimoida sen kehityksen. Ja kuinka usein treeniohjelmaa kannattaa vaihtaa, no se nyt riippuu ihan vaan siitä, että miten se on ensinnäkin, miten monotoninen se ohjelma on lähtökohtaisesti, kuinka paljon siinä on itsessänsä niin kuin jaksotuselementtejä tolleen. Että jos on hyvin suunniteltu ohjelma, missä luontaisesti vaikka niin kuin siinä kohtaa, kun joku liikeprogressio sakkaa, vaihdetaan liiketyyppiä ja välissä on riittävästi kevennyksiä tolleen, niin eihän se ole välttämättä pakollista 2 vuoden aikana vaihtaa kertaakaan ohjelmaa. Ei, just näin. Et enemmän siinäkin alkaa tulla se, että jengi tylsistyy. Tiedätkö, että joo, mutta silloin sekin on tavallaan syy vaihtaa se ohjelmaa. On totta, joo, mutta et jos niinku saa motivaatiota siitä, että näkee, tiedätkö, 6 kuukautta, 9 kuukautta, 12 kuukautta putkeen, että koko ajan saa puksutettua samalla ohjelmarummalla sille, että tulee, tiedätkö, pikkuhiljaa saa aina niitä, mitä Jeff Albert sanoi, niin kuin pennies in the bank, joo. In the bodybuilding bank tai joku tällainen se on, niin,
niin, se, tota, niin sitten pystyy ihan hyvin vetää sillä, jos taas haluaa vaihtelua, niin sitten yrittää jotenkin säilyttää sen punaisen langan siellä ja silti tekee niin kuin pääkopalle vaihtelua. Kyllä. Joo. Tämä on niin kuin hauska, tämä Geijo 2-2-2-2. 4-2. 4-2. Vaikka Hulk ei nyt yleisurheilija enää olekaan, että kyllä hetkeä ollut, niin mielellään kuuntelisin jotain yleisurheilutouhuja voimatreenaamiseen liittyen vanhoilta omilta vuosilta tai ihan yleisesti. Tämä toivomus on kaverilta, joka muistaa jalkaprassipurjat Texasissa. Mitä tämä tarkoittaa? Mä en se itse asiassa on väärä muisto. Mulla ei ollut Texasissa jalkaprassia. Se oli kyykkypurjot. Olis tämä nyt sun vaihto-oppilas? Kyllä, joo. Siellä ei ollut jalkapässiä siellä. Se oli sellainen ihan pikkukoppi tota, niin kuin jumppasalin siinä, tiedätkö, missä on usein se tota, sellainen esiintymislava. No niin. Se, minne laitetaan rummut ja joku kitara soittaa. Niin siellä oli niin kuin se koulun punttis, eli siellä oli kyykkyräkki ja ylätali ja alatali ja kombo, missä oli myös joku backdeckki. Just. Sitten tota, käsipainot johonkin saakka. Siellä oli sellainen cat squat, siis se on sellainen ketjuilla kulkeva tota, vipuvarsikyykkylaite. Se oli ihan hyvä, mutta mä en käyttänyt sitä muuhun kuin pohkeisiin. Joo. Tota, mutta ei, anyway, niin tota, ei, siis, katso, kun mä olin ihan skidinä yleisurheilija. Siis mä olin 9-, milloin mä viimeisen kerran kilpailin 15-vuotiaana. Mm. Niin ei sillä ajalla tehty vielä mitään niin kuin varsinaista voimaharjoittelua. Hyvä, kun edes mä edes treenasin. Tiedätkö, mä vaan kilpailin. Niin joo, totta. Et toki niin kuin, jos sen tietyssä mielessä se kaikki pomppiminen ja tollainen, mutta mulla käytännössä se mun treenaaminen sitä yleisurheiluvarteen varten oli vaan koripallon pelaamista. Joo, siinä on et, joo. Tuli paljon hyppimistä, paljon juoksemista ja tolleen, ja sitten kun kilpaili kesällä aina, mullahan kasvoi tulostaso aina ihan holtittomasti sen, niin kuin sen varsinaisen kesän yleisurheilukisakauden aikana, koska mä en yhtään treenannut talvisin yleisurheilua. Okay. Et se oli pelkästään sitä korista talvikausi, jolloin mä sitten, niin kun keväällä alkoi sitten, niin kisakausi, niin mä joudun oppimaan tavallaan kaikki niin juoksutekniikat ja hyppytekniikat ja tolleen uudelleen, ja sitten ne hioutui siinä. Mä vaan kilpailin helvetisti, että faija etti aina 2-3 kisaa viikossa ympäri Suomea, ja sitten aina loppukesästä, kun oli sitä kisakautta härdelliin väännetty se, mitä, kuinkahan pitkä se on, kyllä se varmaan 3-4 kuukautta oli, niin, tota, niin mä tein aina kaikki ennätykset siitä loppukesästä. Kesästä, joo. Jossain kohtaa mä kattelin niitä, että miten monta jotain junnujen Suomen ennätystä mulla oli vielä voimassa, niin ei niitä enää hirveän monta ollut, mutta et, mulla oli aikanaan niitä ihan niin kuin suhteellisen hyvä määrä. Mulla oli, silloin kun mä lopetin yleisurheilu, niin mä laskin silloin jo sitä, että mulla oli Helsyn piiriennätyksiä 16 kappaletta voimassa eri ikävuodessa. Ei niitä enää tietenkään ole, että se menee eteenpäin se kehitys tolleen. Kyllä mulla silloin joskus aikanaan niitä oli. Ja se, siitä mä oon aika varma, että mä muistan missä ikäluokassa mulla tulee olemaan ikuinen Suomen ennätys moniottelussa, koska ne vaihtoi ne lajit. Sen vuoden jälkeen, kun mä... Eli se, ne ei, kukaan ei voi enää sitä samaa, ellei ne vaihda takaisin niihin lajeihin. Takaisin, niin, just näin. Tuskinpa vaihtaa. Sota, joo. Mielenkiintoista. No. Sä oot ollut aikoina lahjakas. Good old days, back in my day. Kyllä, back in your day. Ei saatana. Hei, me saatiin... Me ollaan kaikki valmiiksi saatu. Kaikki kyssärit. Meillä ei koskaan aiemmin ollut tällaista tilannetta Ville Nyset Hulkki-podcastin historiassa, joten se on tähän... Juhla. No tämä oli sitten se juhlajakso. Joo, 5-0. Kyllä. Antti. Hei, mahtava juttu ja ei vedetty mitenkään yveri pitkää jaksoakaan. Tässä on vähän yli tunti näköjään ollaan. Joo, siis tollainen, että no on tämä melkein tunti 20. No niin, okei, okay, se siitä. Mutta tota, olkoon nyt tunti 20 minuuttinen juhlajakso. Kyllä. Katsotaan, yritetään saada tässä kesän aikana vielä, niin kuin loppukesän aikana toinen ainakin. Eiköhän me saada. Nyt kun sä et ole enää teltassa. Nyt kun mä en ole enää teltassa. Mutta hei, kiitoksia jälleen pitkän tauon jälkeen, että palasitte meidän seuraan ja me palasimme teidän tavallaan kanavillenne. Niin tota, noin, eiköhän lyödä tämä jakso säppiin. Jep. Oliko sulla vielä jotain lisättävää? Tämä on kyllä vaarallinen kysymys sulle. Mutta ei niin, kannata kysyä tuolla. Pitäisikö mun laittaa vaan se Benny Hillin musiikki tuohon puoleksi minuutiksi? Laitetaan se loppuun se. Nyt ei mitään muuta kuin takoka adioa kaikille ja palataan seuraavan jakson merkeissä. Jihaa.